Tai ainakin avainto saa tunnistimen. Onko siellä käynnistetty varasälyttimet otettu pois ja käynnistyksessä? Ovet auki. Ei se muoviulattu laittaa. Häh? Muoviulattu laittaa. Muovi? Mikä muovi? Saada se savu talteen. Miehän sanoi, että se on parempi siinä vaiheessa, kun yritetään startata, niin pistää öljyä ja bensaa tonne pakoputkeen ja sit kun starttaa, niin heittää tulta, niin tulee sieltä se hiukan pöllähtää. Sen pyörii. Eikä halunnut hirveästi vastaan. Ei vielä kolissu edes mitään. Virapaa. Mikä se pitäisi haistaa? Bensa. Ja niin tällä puolella, mutta sillä puolella. Ei tänne asti enää. Eikä tällä. Mitä sitten järjestää? Noin jollain loppuu akku ennen kuin tämä käy. Sekin voi olla, että eihän tässä on vasta kuin 2 minuuttia kuvattu. Että 1,5 tuntia on vielä jäljellä. Kapasiteettia. Yllättävän paljon näihin menee. 1,5 tuntia. Ja niin, hyvä kun meikäläinenkin, täällä oli kuva-asetukset, että se tekee terävää. Helvetin hyvin kuvia satana. Ei niistä voi lähettää satana, kun täällä ei voi lähettää niin isoit järjestöjä. Kato. Bluetoothilla. Mä otan kaikki videot ja kaikki Bluetoothilla. Ei, mutta sitten taas niinku sähköpostilla, jos mä haluan täältä lähettää jollain. Sähköpostilla voit se sähköpostilla lähettää. Joo, Teksti tai multimediaviestiä et voi, mutta sähköpostilla voi. Joo, sähköpostilla. Mitäs se kello on, joks mun pitää lähteä? 6:07. Ai. Eikö se ole 7:08 vai? Joo. Tunti aika. Tunti Teemu aika ja kuvausaikaakin on vielä 1:26 jäljellä. Tarvitaan sun niin paljon. Kato nyt se ottaa ne mustat käsittelyyn, mitä mä... Päävirrat päälle, niin sit se voi vasta rapsia. Onpa. Se on väriä loput maihin ja sitten ruvetaan ottamaan boksista noin koodia ja yritetään. Tuo käynnistäminen. Jyrki pisti joskus omaa tohon mikä tuossa ulkoon, niin lepastoon paikalle. Yrittivät pistää käymään sitä ja eikä se lähtenyt. Ja Ippo oli siinä edessä, missä se pakopotki on ja Jyrki taas pisti ja yhtäkkiä paukahti niin saatanasti hyvä, että Ippo on mennyt saatana paskat housuun, kun oli vähän enemmän löpötua. Saadaan se kipinä kuitenkin. Tarkistus kipinä. Sitten on pitäisi sellainen vasta pensa. Nyt se kipinä tarkistus. Joo, no. Nyt on seinä. Ruuvimeiselle iso kosa. Siinä nyt on ruuvimeiselle iso kosa seinä. Täällä on ruuvimeiselle.
Piti tämä ottaa, mutta meillä on tämä rikki.